Jos haluat olla oman elämäsi Krista, nyt on aika napata hienostuneet pukeutumisvinkit. Tämä on UP+. Hyvää ja kaunista! UP:n alkuaikojen sporttityttö pitkine liehuvine kiharoineen on nykyään uskottava ja rohkea bisnesnainen. Hänen pukeutumistaan ohjaa päivän fiilis ja viimeisimmät trendit. Krista on pukeutumisasioissa aina askeleen edellä muita. Sen askeleen nuori nainen astuu taatusti korkokengillä. Matalat jalkineet Krista panee jalkaansa vain urheillessaan tai käydessään kuulasotaa. Vaatekaapissa on harmaata, tummansinistä, roosaa ja beessiä. On joukossa aika villejä kuvioitakin. Kristalla on yllättävän yhdistelyn taito. Laatikkomainen yläosa voi saada parikseen kapeat tiukat housut tai napakan pikkuhameen. Kristan hiusmalli on long bob, eli pitkähkö polkka. Parikymppinen Krista meikkaa kevyesti ja raikkaasti, trendejä seuraten. Niinpä perusmeikissä saattaa olla räväkkää huulipunaa tai kullanväristä luomiväriä. Taitava Krista on auttanut pukeutumispulmissa niin Kikkaa ja Emmiä kuin Otsoakin. Tulevissa UP-jaksoissa Krista Kortelaisen tyyli muuttuu yhä tarkemmaksi ja pelkistetymmäksi. Miksi? Se nähdään keväällä 2016.